lost some games, but I think you were all the time like deciding who is going to win the games. Despite the first game, I was a little bit nervous. All my family, my friends are watching the stream, so I feel a little bit nervous. But when we start playing like how we know to play, we make the things simple. We made what we have to make. So a final for us, our first final. Okay, you can talk to your family Spanish if you want. Yeah. Bueno, papá, mamá, Laura, abuelo, abuela, familia, Sofía, todos mis amigos de Granada que me están apoyando, los de aquí. Pues nada, que aquí estamos en una final y bueno, que muchas gracias por apoyarme siempre, por poder permitirme vivir todo esto, que está siendo un regalo de Dios. Y pues eso, que muchas gracias por estar siempre a mi lado y a ver si ganamos esta final. Os quiero mucho. No niin, siinä meni ensimmäiseksi terveiset. Bravo, Javier! Miltä tuntui? Bravo, bravo! Pelissä kulkiko henki ihan normaalisti? Ihan hyvin kulkee henki. Täällä on aika nopeat kentät, niin ei tule niin paljon pitkiä palloja. Ihan hyvin pysyy homma kasassa, ei mitään ongelmia. Oliko teillä strategiana myös pelata nopeita palloja vai? Ei oikeastaan, ei. Ihan peruspeliä. Onko kenttää ja sen pääsee yrittämään. No niin, menkää te lepäämään. Te varmaan ansaitsette pienen levon ennen finaalia. Että siellä on tosiaan meillä jatkuu vielä elää pidempi matsi siellä edessä. Niin tsekkaa finaalia. Congratulations. Kiitetään. Oli äärimmäisen miellyttävä taas olla Joni sun kanssa täällä studiossa. Kiitos siitä. Joo, kiitos itsellesi ja hyvät matsit nähtiin tänään ja kiva nähdä tosiaan uutta väriä etenkin, että me saadaan uudet voittajat ansaitusti tänään Janne ja Eksu. Me hiljennytään ja jatketaan seuraavan kerran Turussa marraskuussa. Kiitoksia.